ja koska ehkä sitten leima tulee vai tuleeko ollenkaan ja mikä se voi estää ja milloin se voi tulla ja nämä asiat pitää olla selkeät olla sille avoimia. Ne on niin kuin, vaikka ne ei pelaisi peliäkään, niin ne on osa sitä joukkuetta. Et kyllä meidän pitää miettiä, että ketä pelaajaa me voidaan semmoiseen tilanteeseen niin kuin saattaa, että minkä luonteinen pelaaja, että joku sen ehkä sietää pikkusen paremmin joku toinen. Ja kyllä nämä käydään nämä asiat aina läpi jo siinä valintahetkessä. Jos on riski siihen, että okei, tuossa on pelaaja, joka passii leimata ja on vähän semmoinen pelaaja, että joka ei ehkä sitä kestä kovin helposti, tai varsinkin jos se kestää pitempään, sitten semmoista pelaajaa voi ottaa siihen rooliin. Että näin se vaan menee, että kyllä siinä pitää sitäkin asiaa vähän vuntsia. Pelaaja tietää sen, että mikä hänen roolinsa on. Tai voi olla. Voi olla joskus, että sieltä tulee pelaaja, joka on ajateltu, että ei ole kokoonpanossa, niin tapahtuukin asioita, että hän onkin yhtäkkiä kokoonpanossa ja silloin pitää olla valmis. Silloin on hänen hetkensä. Se on meidän niin kuin tärkein tekijä, että se on ollut meidän menestymisen taustalla. Meillä on ilmapiiri henki semmoista luokkaa, että mä veikkaan, että se on meidän kilpailuja paras ollut ja tietenkin se perustuu pitkälti semmoiseen avoimeen, rehelliseen, oikeudenmukaiseen toimintaan, että kaikki arvostetaan, niin ei ole muita mahdollisuuksia ei ole mun mielestä pärjätä. Välissä siinä drillien välissä, niin kumminkin naureskellaan ja läppä lentää, että näkee, että siinä on hyvä henki ja siinä on kumminkin tommosia Pulyjärveä ja Jormakkaa ja tommosia, ketä tuo sillä omalla leikkisyydellä, omalla persoonallaan sitä happea siihen. Hyvästä ryhmähengestä ja nimenomaan siitä, että se on ollut Suomen vahvuus aina, puhui myös Jukka Jalonen tuossa. Jos sä mietit sun omia aikoja maajoukkueessa, niin muistuuko edes mieleen sellaista, että se ryhmähenki, dynamiikka ei olisi ollut ihan saumatonta? Teilläkin kuitenkin aikamoisia erilaisia kiinnostaviakin persoonia siellä aina ollut. No joo, ei kyllä muistu semmoista, että kyllä Suomen maajoukkueessa on aina ollut loistava henki, että muistaako itsekin NHL-vuosia oli, niin ootti sitä, että pääsee maajoukkueen mukaan ja se on kumminkin pikkasen erilainen se seurajoukkueen henki vaikka NHL-joukkueessa, kun sä tuut maajoukkueeseen, kaikki puhuu samaa kieltä ja näkee tuttuja ja kumminkin se on se leijonapaita, mistä jokainen pikkupoika, mitä tuollakin tällä hetkellä on joskus ollut pikkupoikien on unelma, että saa pelata maajoukkueessa ja se semmoinen yhteishenki ja yhteenkuuluvuuden tunne ja saa pelata tuolle Suomen lokolle, niin se on jotain spesiaalia, mitä varmasti kaikki arvostaa, ketä pelannut maajoukkueessa. Ja niin kuin Jukka sanoi tuossa, niin, ja itse jutellut monen pelaajan kanssa tässä viimeisen muutaman vuoden aikana, niin Suomen joukkueet tällä hetkellä kokee, että se ilmapiiri, joukkuehenki on kilpailuetu, että se on parempi, mitä se on muilla joukkueilla, ja se on myös näkynyt viimeisen muutaman vuoden aikana tuossa maajoukkueen menestyksessä. Sä olit edellisissä Prahan kisoissa Leijonien kapteeni. Mikä on kapteenin rooli ja merkitys tuossa ryhmädynamiikan yhteen nivomisessa? No totta kai se merkitys on iso yhdessä. Mikko Lehtonen, miten kuvailisit Leijonien tämän vuoden ryhmähenke? No tosi hyvä, että tunnetusti täällä on aina hyvä ryhmähenki, mutta on kyllä tosi hyvä meininki ollut tuossa noin, aika fressi ja tuore meininki. Sullakin on A-rinnassa, niin minkälainen sun rooli on siinä kohtaa, kun sitä joukkuetta tuodaan yhteen ja sitä ryhmähenkeä luodaan? No totta kai, ei se nyt kaikilla ole siihen niin kuin oma panos niin sanotusti, mutta totta kai kun kapteenistossa, niin koitetaan helpota ehkä vähän nuorempi ukko ja tuoda kaikki yhteen siltä saralta, mutta tietenkin ei siinä nyt mitään hokkuspokkustemppuja tarvitse tehdä. Se on niin kuin aina kun tänne tulee, niin tämä on ihan uskomaton juttu, kaikki puhaltaa yhteen hiileen ja on mukava olla jälleen ja ulkopuolella, niin se on ihan mahtavia tapahtumia ja se on yksi iso osa, mitä jätkät tykkää, mikä takia menestää. Osaatko sanoa, että mistä se johtuu, että se on aina niin hyvä? No mun mielestä se on kulttuuri, mitä on rakennettu aika pitkään, että se lähtee ihan niistä jätkistä, jotka 2009-luvulla pelannut, se on aina mennyt eteenpäin. Ja jotenkin semmoinen, että täällä niinku omaan napaan katsotaan hirveästi. Että se on niinku, se on ihan sama kuin kannattaa pelejä ratkoa, että ollaan iloisia toisten puolesta ja se on ihan sama oma rooli, sä teet sen ja sä teet sen kunnolla ja kaikki arvostaa sua. Sä kuulut kapteenistoon, niin minkälainen rooli sulla on siinä nimenomaan ryhmähengen rakentamisessa? No ehkä jo just se, että kun on nähnyt, on nyt ollut vanhempia pelaajia, jotka on nyt lopettanut, niin just se, että se kulttuuri tavallaan menee eteenpäin ja nuoremmille, jotka tulee olemaan 10-15 vuoden päästä taas viemässä sitä eteenpäin. Että se on se iso asia ja se on semmoinen, mikä niin kuin Leijonapäissä on kuitenkin
kuitenkin aina ollut se homma, me halutaan pitää se. MM-kiekkopäivä jatkuu 5:10. Seuraavaksi Leijonien alivoiman pelaamisen perusperiaatteita. Ensin vähän, miten me pyritään häiritsemään vastustajaa, kun he on kiekko omasta päästä hakemassa. Lähtökohta on se, että pyrittäisiin sille aggressiivinen ja aktiivinen paine antaa niin kuin vähän 1-1-2 tyyppisesti. Eli hyökkäjät vuorottelee, pakit pysyy tiiviisti tuossa keskellä takana. Eli ensimmäinen hyökkäjä antaa paineen väliin vaikka maalin taakse, tulee takaisin keskustaan, toinen hyökkäjä jatkaa. Eli he tekee tämmöistä rotaatioliikettä täällä, vähän niin kuin kasimallista välillä, ja toinen tulee, riippuen vähän miten päin ne liikkuu tuolla. Mutta sitten useimmiten siirtyy siihen, että kun ollaan keskialueella, tullaan keskialueelle, se muoto muodostuu semmoiseksi, että siellä on meillä 1-3 asetelma kuitenkin sitten. Että hyökkäjä 2 pakkia. Ja sitten kun tullaan, niin pyritään vahvasti puolustamaan siniviivaa jo, eli aktiivinen viivan puolustaminen ja erittäin kova paine aina siinä vaiheessa, kun sinne alueelle vastustaja tulee. Et siinä vaiheessa isketään, koska useimmiten siinä vaiheessa vielä meillä on ylivoima, ainakin tasavoima. Ettei perutella poteroihin ja olla liian passiivinen. Siinä pitää uskaltaa iskeä. Venka oltu tossa ja kakkukin tuli koppiin ja joukkueelaiset laulo jäällä. Hyvä fiilis, että kyllä se ristikko oli vähän ees. Onko Leijonissa joukkueen nuorimmalla jotain nakkeja, mitä sä joudut hoitamaan? No ihan perus Mikko aina, että kiekot sun muut. Hotellit pitää tuoda jotain hierontavehkeitä sun muita, niin ne pitää sitten. Tuli Joerelta vähän sanomista kiekoista. Kerran lähin tekemään tuota punttia aikaisin. Että ei jäänyt venaa sinne kiekkojen kerralla. Mitä sä odotat itseltäsi? No, otan kiekollista pelistä, mitä tehnyt aina aikaisemminkin, ettei nyt lähde muuttaa omaa peliä. Et sen takia täällä ollaan, kun on vedetty hyvin omaa peliä sun muuta. Hei, sulla on tänään syntymäpäivät, niin tottahan toki me tuotiin sulle synttärilahja. Saat kurkata sinne sisälle ja kääriä sen pois paketista, mutta onneksi olkoon. Kääriä pois. Kiitos. Tää on nyt kaljatuoppi. No se on Viaplay-tuoppi ja jätän ihan sun päätettäväksi nyt, että mitä laitat sinne sisälle, mutta onneksi olkoon. Kiitos. Miten olisi ihan kaikki? Niin, varmaan ihan kaikki käytän. Ihan kaikki. Todella hauska ja puhelias ja semmonen, että sieltä saattaa tulla ihan mitä vaan välillä. Todella rempsee kaveri ja semmonen. Tamperelais, tai Ylöjärveltä hän sanoo, että hän on kotosi, ei Tampereella. Niin todella hauska ja itse varma. Vähän on joutunut huonesääntöjä käymään läpi. Ja ei nyt silleen mitään muuta. Mä sanon, että on oma itse. Tuolla tyylillä kyllä pärjää pitkälleen.